Kyllä, ja mä teen vaan videon, että jos jotain tyyppejä niin kiinnostaa ja haluaisit lähettää mulle postia, koska mä en pakota teitä mitään lähettää postia enkä mitään, mutta vaan mietin, että jos lähettää mulle postia, niin tässä on osoite se, tai no mä en sano sitä osoitetta, se näkyy tuolla deskissä, se mun osoite, että voisit lähettää mulle postia, vai sitten avaa sinne videolla ja tekin siitä jonkun hauskan videon. Mutta joo, mä en mitään teitä pakota, niinku, että nyt lähettäkää mulle postia tai jotain, mä en mitään pakota, mutta mä vaan, se olisi hienoa niinku nähdä, että minkälaisia mä haluaisin niinku. Mä en ole saanut elämässäni aikaan kuin yhden fanipostin ja sekin oli Tubekodissa. Tois niinku siisti saada jotain postia teiltä, että mä voisin avata niitä videolla ja sanoa teidän nimiä. Ja täällä en mä mitään pakota, jos te haluun, niin ettei ole pakko. Mutta joo, että muistakaa se, että tuolla alhaalla on se kun osoite, niin te voitte käydä siitä kattoo sitten. Ja siksi kun ei tuu nyt videoita, tai niin videoita ei ole nyt tullut siksi, koska mä olin tuolla leirillä päivän, niin tuo oli oikeasti yhtä tuskaa. Niin mä olin leirillä, niin ei tullut videoita siksi. Mä nyt alan näitä taas tekee, mä tein nyt vaan tämmösen ilmoituksen ja uviksen. Niin se osoite on tuolla deskissä, niin käykää sitten, jos kiinnostaa, niin te lähettää mua vain sinne sitten videolle. Sitten voisin välillä tehdä jonkun vlogin, jos mä haen vaikka jotain postia teiltä. Joo, siksi ei tullut video, mä olin leirillä eilen ja tulin tänään. Tos 4 aikaa. Joo, nyt huomenna tulee sitten semmoista CS-video tai jotain vlogia tai jotain tämmöistä, mitä mä keksin. Mutta joo, pistäkää vaan tulee niitä, jos huvittaa, mä sitten niitä videoilla vastaan tai katon ne. Ja joo, mä menen nyt tässä pelailemaan ja lepäilemaan ja joo, ei muuta. Laittakaa niitä, jos haluatte. Joo, ei muuta. Moi.